Joo, pelaan. Mä rupeen räyhää, missä pallo? Miksi et pelaa? Miska pelaa sunkaan? Oi, ite vedä täysiä! Ei lähtenyt kovin kova. Ei lähtenyt. Ei tollain potkas. Minkä sä otit? Just tollain potkasta. Just istun täällä näin. Oho, peli jatkuu. Pallon pyörii. Oi! Aika hyvä. Aika hyvä. Mm. Minä otan tän minun arvokin mukaan. Oho. Arvokki haluu pelata. Arvokki haluu. Ei mitään orvokkeja nyt peli. Pelataan kunnolla. Just noin. Onko se halunnut peliä minun lukussa katsoa? No se kattoo sit sivusta sitten. Hieno. Oliko? Oli. No niin, oli. Täältä tulee. Oho. Mikä on teille? Heitä. Mikä on lasta? Tulee.